Se on Vespa tässä, morjes. Tota, tuolla Facebookin tähtiäläisryhmässä tuli pohdintaan tosta, että onkohan toi Gosia aito lähdet, eli tämä Cosmic kanava Siihen liittyviä juttuja, että voiko tommonen chatti yhteys sitten olla playerilaisiin, kun hänellä esimerkiksi ei ole semmoista ja hän haluaisi kanssa ja niin edespäin. Niin, niin, tota, käyn hänen vähän sit kommentteja läpi, eli onko se aito, onko tämmöinen yhteys mahdollista muuta. Ja mä perustan tämän tietoni niin siihen, että mä oon kattonut aika paljon noita videoita ja niistä kyllä löytyy vastauksia myös noihin. Ja tuolla sitten hän oli sitten koittanut kysellä niitä kysymyksiä jossain ja sitten ihmiset oli trikkereytyneet siitä, kun hän ei suostunut katsomaan niitä videoita, mistä ne selvinnyt tai jotain. Ja tota, sitten tälleen niin oli aiheuttanut mutta... Joo. Katsotaan täältä. Mä kirjoittelen tänne Facebookiin myös, niin mä ajattelen, käyn vähän täältä sitten läpi samalla näitä, näitä juttuja. Niin tota. mä luen hänen viestin nyt aluksi. Mä en kerro hänen nimeä tai mitään, mutta tota, mm, eräs kosia väittää, että taiketalliset playadit kanssa ja tuo, ja tuo maallisen teknologian, eli jonkun netti kautta vastauksia. Iso väite. Aika paljon väitteet ovat keränneet seuraajia. No, esimerkiksi Discordissa voidaan käydä, Whatsappissa voidaan käydä, Signalissa voidaan käydä, Facebookissakin voidaan käydä. Ja mä sanon tässä nopeasti, niin tämä ei ole eka avaruuspuolukauden projekti. Mut joo, okei. Okay. No, oma kokemus. Jengin ydinryhmä, joko trikkeröity helposti pelästyy, oli ja herkkä tai ei muistaa, kenties pime pimeimmästä syystä halua vastata oikeisiin kysymyksiin. On, mä, mä sanon itsekin, että mä triggeröidyn todella paljon siitä, jos joku on todella epäilemäinen ja luo paljon oletuksia ja sitten kysy todella vähän, mutta olettaa todella paljon. Siinä vaiheessa mä itse trikkeröidyn ja sanon, että me katsoa ne videot. Koska siinä vaiheessa tulee se fiil, että jos mä vastaan tähän, vastaan sun kysymyksiin, niin sit sä esität lisää kysymyksiä ja sä, sä vaan niinku tarkoitus on haastaa. Eli semmonen fiilis tulee välillä, niin siinä mä mieluummin, että me katsoa se video, et selvitä itse. Eli jos haluu niin oikeet kysymyksiä, niin esitä kysymyksiä, älä luo mitä on alkoholistukset. Hei, mä, mua epäilyttää tämä asia, että tässä on mun kysymys. Uh, toi on niin kuin yksi vinkki sulle, sulle tota, mutta joo. Eli se on niin kuin paras, jos haluaa keskustelua, niin kantsi olla semmoinen asenne siihen keskusteluun. Että sitten. Joo. Um, osa noista sitten, jos, jos kysymykset esitään tietyllä tavalla, tai jos siinä on todella vahva oletus, ja tämmöinen näin. Ja kaikille ei ole aikaa lähteä vastaa kaikkiin kysymyksiin, koska siellä on ne videot, missä se informaatio voi selvittää. Mä oon välillä vetänyt semmoisia kahden tunnin luenoja, kun mä oon niin keskustellut ihmisten kanssa, niin mä en enää itse henkilökohtaisesti jaksa lähteä. Mua trikkeröi tämä homma myös tällä hetkellä. Vähän tämmöistä, mutta joo, eli... Mm. Okei, mut mutta käydään tämä viesti nyt läpi. Kysykää ryhmässä, ryhmässä, poistui, kun aloin innoissani pommittaa kaikella, mikä itselleni arvotutti. Oli lähinnä vastuu sekä todiste kysymyksien äärellä. No, nämä on semmoisia, mitkä kyllä. Eli jos sä luot, että hei, nyt sä oot vastuussa sun informaatiosta, että hei, etkä sä vaan, et kai sä vaan saa väärästä lähteestä tietoa, niin totta kai se Aa, Ja sitten todiste äärellä, että okei, nyt Ensinnäkin siellä ryhmässä kaikki ei tiedä kaikkea. Kaikki ei tiedä siellä kaikkea. Jotkut tietää enemmän, jotkut tietää vähemmän. Mä voin mennä näihin todista myös sitten A, kohta. Olen lukenut aiheesta paljon ja minusta vaikuttaa sitä, että kosian sisältö on vanhan tiedon matkintaa ja että kosia, jos oikeasti ja, ja kosia, jos oikeasti uskoa lähteensä eikä huijaa, niin luottaa kyllä ylinaivisti johonkin sovelluksensa ehkä huijaavan chattajan vaatimatta muuta todistetta, johon playerit siis kyllä, jos ne oikeita kykenisi. Niin no, tässä on oletus, että että hän uskoo ja hän ei ole vaatinut todisteita muuta. Eli tässä niinku, täs ei ollut kysymystä, tässä oli oletus. Mennään tuohon kohtaan. Hän heikuttaa tietoa ehdoittaa, vaikka se ei tarjoa mitään uutta perspektiivisesti tai sävyltään. No toi on taas sitten mielipidekysymys. Mä en tiedä kuinka monta videota tämä henkilö on kattonut. Mutta mulle se on tarjonnut paljon, äh, todella paljon niin näkökulmaa. Siellä on paljon filosofiaa. Siellä on paljon niin kerrotaan meidän historiasta, paljon kerrotaan eri lajeista kulttuureista ja jopa teknologiasta, avaruusmatkailusta. Okei, osa on semmoista, sitä tietoa löytyy jo muualta, avaruusmatkailun mahdollisuus ja muuta, se tiedetään aika hyvin meidän tieteessäkin jo muuta. Mutta siellä on tullut siihen lisää perspektiiviä myös, mun mielestä, hänen mielestä ei, mä en tiedä kuinka tiedän, hän on katsonut. Sitten siellä muun niin muassa mm. niistä uh, Svarun omalta kanavalta, niin niistä droneista on todella hyvin Apple lähettämistä ja ronaista esimerkiksi niinku pallomuotoisista. Niistä on todella hyvistä teknologiaa. Ihan niinku läpileikkaukset ja kaikki hän on kertonut, miten, miten ne, niinku, hommat toimii. Minusta liikaa huijauksia nähnä red refleksejä ja tämmöiset. Okay, no. mm. Mutta toi perustuu hänen oletuksiin, koska hän ei ole kattonut niitä videoita. Koska mä, mä, tässä nämä oletukset niin kuin selvästi näkyy, että tässä on oletuksia, koska ensinnäkin nämä. No, mennään niihin kohta. Uh, kyllähän tervepää kysellä just näistä asioista ja haluan niihin myös vastata, jos itse asioita väittää. Kyllä, ja moni kyselee se on hyvä kysyä ja olla niin kuin myös skeptinen, on hyvä olla asioista, mutta niitä voi lähteä sitten myös itse tutkia sitten. Ja sitten tässä on kosian kamu vastasi ennen heti poistaa sen vielä, tutki itse. Tälle tiedolle täytyy olla valmis. Ja sitten tuli MT-syytöksiä sekä muita kiertelyitä sillä, miksei kaikkien voi vastata. No tuossa on se, että, että jos on luonut tietyn ilmapiiriin, niin mä ymmärrän, että toista ei jaksa mennä siihen energiaan ja sanoit että katso ne videot itse. Eli jos lähtee enemmän sille, että sä tarjoat sen käden, niin sulle tulee se käsi. Mutta jos sä jos tarjoat keskaria ja semmoista, niin, kuin, niin se on vähän eri. Saa epäileisiä mitään, mutta se, että miten se viestin tuo ja jos on semmoinen olettomuksiin perustuva, niin silloin porukalla tuntuu, että tulee semmoinen fiilis, että ei se henkilö halua edes tietää. Mulla ainakin tulee semmoinen fiilis. Et tota, mä ymmärrän, miksi jotkut rikkeleytyy mutta tuommoiset MT-syytökset, mielenterveyssyytökset, niin ne ei ole koskaan ok. Ne ei ole koskaan ok. Ja siihen ei koskaan kantaisi mennä. Mutta mun mielestä tutki itse on myös ihan hyvä. Et kato noin videot tuolta. Okei, voisi vastata kyllä siihen, mutta, mutta kun ihminen ei sitten on luonut tämmöisen muurin niihin, siihen sisältöön, niin miksi sitten... En mä tiedä, mutta joo, okei okay, joo. Ehkä sen, jos on sitä oikeat haluaa tietää, sit kyllä niistä, sitten sitä sitten osa lähtee tutkimaan, koska ne haluaa oikeasti tutkia. Osa sitten haluaa sen mu muulta kautta sen valida validaation, että hei, onko tämä nyt tuo, vai ei. Okei, mä ymmärrän sen. Uh, juu. Aika perustaistelua tietysti kenen kengissä sinänsä melkein osaisin odottaa. Tässä on ongelma myös, että, että mun kaltaisten viestejä ei, ei, tajuta, jos uskoo liikaa omaa juttuja, ja sitten vastataan noilla, mitkä tavat on. Niin, tai sitten voi olla, että jollain on enemmän informaatiota, ja ne tietää, mikä tämä tässä taustalla nämä jutut on, ja sitten täällä toisella ei ole, niin sitten se on vaikea lähteä, kun ne informaatiot ei kohtaa, kun toisella on niin pieni se tietotaso siinä, ja se ei ole mitenkään huono asia, että toisella on pienempi tietotaso, vaan se on vaan se, että se, se ei mätsää silloin, koska toinen olettaa niiden tietojen kautta, mitä hän on katsonut, joo, se olettaa, että sunkin pitäisi tietää, mutta kun sulla on pienempi tietotaso, niin sä et tiedäkään, niin se, se ei välttämättä aina mätsää. Okei. Okay. Tämä on alan varjo. On mahdollista luoda yhteys ihmisiin, jotka on omassa, omassaan sokeita. On tietyn, niin se, se voidaan nähdä sokeutena myös, ja se on, mä ymmärrän, että ei pitäisi olla mitään semmoista niin palvontaa että hei, nyt on aina oikeassa tyyppi. Ei, ei tietenkään semmoista, mutta se voi vaikuttaa myös sokelta uskolta se, että on todella paljon informaatiota sieltä lähteestä. Se, että jos joku tietää autoista todella paljon, esimerkiksi se on niin kuin mekanikko, se on kouluttautunut ja muuta, Mä en sano, että, niinku, että mitä hierarkia on tämmöistä, bla, bla bla mutta se vaan tietää silloin enemmän autoista, jos se on tehnyt ne jutut, sitten toine, toinen, tietää vähemmän, niin se vaikuttaa, että hei, kun se toinen sanoo, että hei, tee nyt, tee nyt näin, ei kun minä tässä vähän kokeilen, tiiäksä? niin totta kai se vaikuttaa, että se on omassa uskossaan sokea siihen, kun hän on tietää niistä vitun servoleteista niin paljon. Okay, joo. Siinä on totta kai, se on myös vähän red flaggi, että se on huono juttu, jos joku on tommonen niin kuin sokea sokeusko-meininki. ei koskaan kannattaa lähteä jos se meininkin, ja sen takia mä sanon, että unohtakaa ne, että onks tää nyt aito, onko tää nyt kosi, onks tää vaan, kattokaa sitä Tä, tässä just on koitettu, katso niitä videoita, jos ne eri sanois, eri se on ok. Mut joo, <coughs> sori, menee mullakin vähän näköjään tunteisiin. On tietyn energiapuolin omaava kansanosa, joka tarvitsee kipeästi sokea uskoa näin se jotakin kuin... Hmm. Harvemmin tulee myös vastaan ihmisiä, jotka älyllä ja sydämellä näitä miettiä ja jaksaa esittää kuunnon kysymyksiä. Harmi, nämä voisi hoitaa myös asiallisesti ja niin edespäin. Haluan pitää asian sävyn, tämä on aika pitkä viesti. No, sitten tausta itsellä siis on pelerilaisen yhteys Olen jatkanut storin täällä kanssa joskus. Ja siltä pohjalta mä nyt ajan kuluksi skärppäsin. Meillä ei ole mitään nettiyhteyttä avuksi tarjottu, vaan on koettu muuten tuoda tietoja tärkein mennyt pieleen. Automista on kokeilet sen satakunta valoalenta eri maista ja vaan ei on pitänyt vetää hitaampaa kautta ja avata energia askel kerrallaan kohti päätavoitetta. Tässä on se, että kaikkien tie ei ole sama tie. Jo, jollain on tarkoitus, että avataan sitä yhteyttä myös, sitä, niin kuin se on ehkä jollain tarkoitus myös, että ei mene siihen tekstiviestivaihtoon. Ja plus, kun ehkä puhutaan harvinaisesta jutusta, mennään siihen kohtaan. Sitten on opeteltu energioita ja syytä sillä, miksi kaikki asiat ei aina toimi heti, mutta minua ei ole jätetty yhden asian uskomaan. Mulle on selitetty, kun on voitu, ja mut on viety katsoa asioita paikan päälle. Kyllä, hyvä. Olen, olen myös näissä jutuissa. No, jos siis tämä netti olisi jo käyttävässä, niin toki oma järki sanoisi, että meitäkin olisi autettu heti ensiksi sillä, eikä kerätä turhan pitkää reittiä, mutta saa kysyä mitä vaan. Se, että nämä meidän tähtisemmät me jutut ei aina niin helppoa, se ei aina sillä, että hei nyt hei, annetaan se helpo vaihtoehto, vaan on vähän erilaisia juttuja. Ja plus, kun kyse ei ole pelkästään meistä, että miten meitä olisi helpointa auttaa, vaan on vähän siellä on muitakin juttuja, ja ne ei välttämättä halua aina laskea sitä omaa energiatasoa niin kuin tähän. Tuo viestivaihto on vähän alataajuisempi juttu. Ja sit pitää tulla tänne maata kiertävälle radalle. Pitää ottaa yhteys satelliittejen kautta maahan. Me saadaan, saadaan sitten maata, maata, maata ympäri tai satelliitteja, joiden kautta saadaan nettiyhteys. Jos, saat, jos sä saa playerilla sillamassa, niin et sä saa sieltä nettiyhteyttä. Telepatsissa yhteyden saat. Niin se on se juttu. Ketä haluaisit tulla tänne asti, se on myös oma juttunsa. Okei. Okay. Huomaa, että itselle on sanottu osa-aiheen energetiivisen on järjestäytymisen ja rikollisuuden tuottama ja kyllä näiden parin eksymäisen ihmisen, jolla kaikki ei ole kunnossa. Tuossa on myös, myös tuo lähde, mitä tässä nyt epälää, eli Gossia, niin on, on myös puhunut siitä, että tuohon New Age-kulttuuriin on, on soluttautunut myös näitä niin kuin varjohallituksen porukkaista sanaa, jotka haluaa käyttää. Eli näistä on myös tietoisia, on myös siitä puhunut, että kyllä, tämä asia kyllä tiedetään sitten jotka tietää paljon, joita mahdollisesti kiinnostaa huita ihmisiä muista syistä esittämään Playadeilta. Kyllä tämä on ihan, ihan huoli, järkevä huoli katsi kuunnella aina omaa resonoita, omaa, energiaa. Jos sä kuuntelet positiivisuuden sydämen kautta, niin silloin sä kyllä sä löydät sen, sua ei pysty huijaamaan silloin. Ja se, että, että, että informaation kautta pystyy aina tulkitsemaan sen. Että jos siellä on kauheasti pelkoa perustuvaa juttua tai tämmöistä, että se kapertaa ihmisten tajuntaa, niin silloin se on yleensä sit näkee, että se on huijaus. Mutta mun mielestä kosiaan jutut on, on niin ne tulee parempaa, niin laajempaa perspektiiviä sillä. Tämä on yleinen huoli, kun puhutaan tietoisen tason noususta ja yhteisestä matkasta. Kyllä. Koska olen sen luotoinen mun gut feeling chatter kohtaan, oli kyllä eka muutenkin, että hui, hyi mikä hui. Huijaus, niin Joo, mä ymmärrän, että se on, ihmisillä on ennakko-oletuksia perustuen, kun ne peilaa maailmaa omansa kautta, mutta ennakko-oletukset on semmoisia, että ne on vain ennakko-oletuksia, ne, ne ei ole tiedon värtti. oletus ei ole tiedon värtti. sä et voi lähteä korjaamaan autoa ennakko-oletuksella, mitä sitä pitäisi korjata, sun pitää oikeasti olla jotain informaatiota siinä, tietoa, sun pitää perustua. pitää oikeasti lähteä tutkimaan asioita. Joo, okei, vastataan nyt, mä oon tähän, niin tota... Tuossa vastasin jo aikaisemmin muun tämä, mm. muassa että, että ei ole järkeä, no ei tietenkään, tuosta mielenterveyteen viittaavat kommentit ei ole koskaan mukavia. Ja kerroin myös sitä, että porukka trikkeröityy siitä, että jos ollaan paljon ennakusoletuksia, enakus, niin toi oli se, se, mitä mä halusin tuohon niin tuo energiaa laittaa. Mutta sitten tota, mä vastailin sitten täällä näihin pointteihin, niin, eli muutamia te tekstistä. Hän ihmetteli sitä, että miten Kosiala voi olla nyt nettiyhteys, muilla ei ole. Eli tämä oli ensinnäkin se, että tämä ei ole ensimmäinen Operaatio, joka on tehty. Näitä on aikaisemmin ollut, muun muassa Facebookissa, Twitterissä on laitettu useampia plejerilaisia, on mennyt sinne, mutta siinä, siinä on ollut vähän ongelmia sitten, eli, eli silloin tota, uh, se lopetettiin, koska ensinnäkin mitä tapahtuu silloin, kun sulle tulee joku, sanon, että hei mä oon nyt plejeriltä. No, suurin osa ei usko sitä. Eli suuri osa ei uskonut, piti sitä huijauksena, uh, rupesi mollaamaan, rupesi uh, todella negatiiviseksi, osa pelkäs ja niin edespäin. Sitten oli ne harvat, ketkä sitten tota, uskoi sen ja rupesi keskustelemaan ja tutustua, mutta he, he, joku, jotkut halusivat joko hyötyä siitä, tai, tai ne oli semmoisia, että tota, kun playerilaisilla oli kova halu miellyttää, mä luen tätä täältä, samalla. Uh, playerilaisilla oli, oli kova halu miellyttää myös muita, niin sitten se vähän johti ongelmiin, että ne ei antanut aina niinku tarkkaa informaatiota, vaan ne halusi antaa vähän niinku semmoista niinku lempeämpää, että Porukka ei vastaanottanut enää sitä niin paljon sitä totuutta, vaan siellä oli semmoista niin kuin esimerkiksi semmoinen juttu, että joku niin kuin usko, että pleiralaiset on vaan niin naisia tai jotain, niin sit se, sillä aina laitettiin naiset sitten keskustelemaan ja se vähän johti ongelmiin sitten, että se, ne ei oikein ymmärtänyt sitä meidän sosiaalista juttua, että se oli vaan lähinnä niin kuin ehkä röpsä perässä tai jotain se tyyppi sitten ja tykkäsi jutella niille kaunille naisille. Eli se oli vähän semmoinen meinikin sitten taas, että ne ei ymmärtänyt sitä, koska niillä on erilainen se, se juttu ne haluaa miellyttää ja auttaa, mutta sitten kun ne saattaa mennä semmoisiin ihmisten ansoihin ja eikä välttämättä ymmärrä tätä meidän sosiaalista juttua, kun siellä on tässä seksuaalisen muun vähän erilaista se, niin kuin, se ja muut. Eli se aiheutti ongelmia, niin sitten se projekti laitettiin niin kuin lukkoon, silloin se laitettiin kiinni ja niitä on kokeiltu, on erilaisia sitten, tämä on paljon eri juttu, mutta sitten on myös Pinteillä on tämä, Pinteillä on vieläkin ää, nettiyhteys, heillä on oma Twitter-kanava, mun oli Sandia, Sandia Ponti... Siis Ponti se laus, lausutaan, aina Pinti. Mä katon täällä Discordissa, kun mä oon siellä. Niillä on Discordissakin muuten ryhmä. Se on ihan Pinti Experience, eli PC yläheittomerkki NTI Experience on täällä Discordissa, mutta mikä se niiden Twitteri sitten oli? Mä katon täällä. Twitter questions. Siellä voi laittaa heille, heille suoraan kysymyksiä. Uh, tämmönen kuin Sandia, Sandia Penpals at Sandia Sandia on yksi niistä pinteistä. Ja tota, joo. Sandia, at Sandia Wisdom on toi. Sandia Penpals on vissi joku ryhmä Twitterissä. Miten nämä menee? En tiedä. Mutta Sandia Viston tai Sandia Penpals on se. Voin sitten ton joskus näyttää paremmin. Sitten mä menin tuosta Facebookista vain pois. Tuossa se on varmaan. Okei, okay, joo. Eli Pinteellä on myös nettiyhteisö. Kyllä näitä sitten varmaan on pienempiä porukoita, isompia porukoita, jotain, mistä me ei tiedä. Mä tiedän nyt nämä niinku Gossian, sitten mä tiedän, että Svaru tekee itse nyt YouTubeen. Sitten mä tiedän tämä Pintijutun. Ja sitten mä tiedän yhden suomalaisen henkilökohtaisesti, jolla on, on tota, en sano missä sovelluksessa, mutta puhelin, puhelinapissa chatti. Se voi olla Whatsappi, se voi olla... Ähm, se voi olla äh, mitä nyt näitä on, Instagramiin, se voi olla joku tämmönen, niin tota, tiedän henkilökohtaisesti tämmöisen henkilön, jolla on, on avaruustyyppiin yhteys, ja tota, hän ei ole vielä jakanut sitä julkisesti mitään tietoa. Luultavasti näitä ihmisiä on enemmän, kenellä on niin ne ei sitten julkisesti jaa, koska siinä on, myös tulee tämmöistä epäilyä, ja se, se, ei myöskään tunnu kivalta. Että siinä on todella vaikeat energiat sitten, kun porukka rupeaa epäillä ja haukkumaan sitten, tai äh, luulemaan joksikin operaatioksi tai äh, väärän tiedon jakajaksi ja tällaista, niin siinä on todella... Tämä on myös vähän sellainen hidastava tekijä tässä. Mutta, joo... Mm. pintel on toi. Ja sitten, miksi suoraa viestinvaihtoa ei käytetä yleensä, on se, että se on just sitä matalatajuisempaa energiaa. Ensinnäkin, kun ne on telepaattisia lajeja. Realistit kyllä käyttää myös suutainen osa puhua. Ja pystyy opiskelemaan englantia, ja suomea ja on opiskellutkin ja tälleen. Ja, mutta... Telepaattinen yhteys on paljon nopeampi ja sillä pystyy paljon laajempia skaaloja niin kuin levittää tietoa. Se, että joutuu käyttämään sanallista varastoa ja audiota, niin se on tota, paljon. Niin kuin, se ei ole niin hyvä kuin se telepaattinen yhteys. Ja siinä on se energia erilainen. Ja se, että jos me ei olla yhteydessä, pitää tulla tänne maata kiertävälle radalle. No. Mutta se, että mikä tässä on hyvä tässä, minkä takia nyt muun muassa mm. Gosian kanssa käytetään tätä viestivaihtoa. Eli jos tämmöinen operaatio tehdään, niin ensinnäkin pitää tulla sieltä leirältä pois, pitää tulla tätä maatekertaalle radalle, pitää ottaa yhteys maatekertaviin satelliitteihin, joiden kautta saadaan nettiin yhteys, eli muun muassa Starlinkin. Koska maasta voidaan ottaa Starlinkin yhteys ja sieltä sitten nettiin. Samalla tavalla voidaan ylhäältä ottaa Starlinkin yhteys ja sieltä sitten nettiin. Uh, mutta se, se, miksi sitä te tehdään, on sitten taas se, että kun kanavoidessa sitten taas niin monesti se tieto saattaa värittyä, eli ihminen rupeaa sinne laittamaan omia juttuja, omia uskoksia ja muita sinne joukkoon, vaikka se viesti, tulisi, viesti tulee tietysti omalla tavalla, mutta sitten kun se lähde ei ole puhdas, niin se, se tuo, tuo sinne omaa omia oletuksia ja muuttaa sanoja tälleen näin. Ja se ei ole aina niin hyvä. Sen takia tämä suora yhteys on paljon parempi, koska se tulee suoraan viestinä, mitä sitten ei... Sitähän voi tietysti luoda muokkaa sitä viestiä tai muutamia uskomuksia mukaan, mutta yleensä ei lähetä ainakin kosia suoraan niin kuin jakaa ne viestit sellaisinaan ja kysyy, esittää lisää kysymyksiä, jos haluat tietää. Ja sitten se vaatii tietysti myös meidän, meidän teknologiaa, eli heidän hologrammiteknologia muu ei ole suoraan toimivaa meidän, ei saa suoraan sillä nettään, että tänne nettiin yhteyttä, vaan heidän pitää hankkia meidän koneita myös. Ja heillä on sitten, he joutuu hakemaan silloin fyysisesti täältä jollain tavalla. Siinä tehdään jonkinlainen projekti sitten, että se saadaan, niin kuin, ja miten se eettisesti sitten hoidetaan, että välttämättä ei pöllitä mistään, vaan sit pitää jonkinlaista vaihtokauppaa, jollekin annetaan sitten jotain kristalleja tai muuta. Tai kultaa vaikka, ja sitten saadaan, saadaan, joku kone sitten. Ja sitten joudutaan mennä tuonne järvän radan niin edespäin. Joo, eli tossa tuli vähän tohon nyt sitten. Ja kosia ei ole ainut, Roberto myös hei yhteydessä. Ja sitten on muita, kuten sanoin, niin on, on muitakin projekteja ja muitakin henkilöitä. Ja sitten tässä sanottiin, että tiedot vaikuttaa jotenkin muualta kopioidulta. Aika monessa monissa lähteissä on, vaikuttaa muualta kopioidulta, vaikka ne ei olisi mitenkään muualla. Esimerkiksi muun muassa tämä Elisabeth April on sellainen, että se ei seuraa mitään muita UFO-lähteitä. Niin se tulee informaatio, mitä hän kanavoi, ja on sitten mätsää muihin. Se ei tarkoita sitä, että se olisi muualta kopioitua, vaan se tarkoittaa sitä, että se mätsää, koska se tieto on aitoa. Eli mun mielestä se on enemmän, mitä mä oon kosiaan seurannut muutenkin paljon näitä videoita kattonut, niin mun mielestä se vaan varmentaa sitä, että se tieto on aitoa. Okei, se on jossain vanhemmissa lähteessäkin kerrottu. Esimerkiksi pyramideihin liittyvät tiedot, niin joo, silloin se on paikkansa pitävää tietoa. Ei siinä se enempää, totta kai useista lähteistä tulee. Sitten siellä on jotain uutta, mitä muualla ei ole, sitten ne tukee toisiaan. Ja niin kuin mun mielestä se on hyvin, voidaan ristivertailla silloin sitä tietoa. Ja sama juttu esimerkiksi, jos me mietitään, että me, annettaisiin nyt, me oltaisiin nyt näitä avaruustyyppejä. Ja me mentäisiin johonkin maahan, missä on kivikautisia. Niinku tyyppejä. Olentoja, ja me mennään eri heimoille kertoa auringosta tai niiden tähdestä, se on plasmaa ja se on keltaista valoa ja siellä on auringonpilkkuja ja siellä on aurinkomyrskyjä ja tälleen. Ja sitten myöhemmin, okei, okay, me annetaan vaikka toisella annettu sata vuotta sitten ja nyt on annettu sitten sata vuotta jäljessä tämä tieto. Sitten ne, sit ne rupeaa kertoa sitä uutena tietoa, kun ne ei ole aikaisemmin kuullut sitä toisesta lähteestä mitään. Tai ehkä on kuullut jonkin verran, mutta kertoo sitä samaa tietoa, kun se on sitä tietoa, mitä me ollaan annettu molemmille. Ja se on sitä tietoa, mitä sitä aurinkossa, että siellä on, on plasmaenergiaa, siellä on aurinkopulkkuja, pilkkuja, aurinkomyrskyjä. Ehkä vähän eri sanoilla, ehkä vähän, tämä tulee vähän uutta tietoa, mitä täällä aikaisemmassa ei ollut, mutta ne tukee toisiaan. Eli se tarkoittaa, että se lähde on aito. Toi on se, toi on se pointti mun mielestä. Eli se ei niin kuin, mun mielestä ole mikään ihmettelyn aihe, että siellä on samaa tietoa. Ja se, se ei selvästi mitään kopiotietoa ole, että okei, okay, tuossa on artikkeli, niin mä luen sen nyt vaan kameralle. Ei. Vaan siellä on niinku monesta eri näkökulmasta monesti se tieto, että se ei ole yhdessä näkökulmasta, se on, se on maa, maapallon historian näkökulmasta, se on pleerilaisten näkökulmasta, se on reptilianin näkökulmasta esimerkiksi. Eli se, on niin kuin, se ei selvästikään mitä kopiotietoa ole. Ja, ja se, se, että tämä olisi jonkinlainen psyoppi, niin ensinnäkin no, se vie hirveästi aikaa, että, että lukisi hirveästi muu muualta informaatiokopioissa, tästä keksisi vielä ensin omaa juttua ja tälle näin, että niin tuossa olisi, olisi, oikeasti niin kuin, varmaan kymmenen kirjan verran jo informaatio, varmaan enemmänkin. Ja sitten toinen se, että se ei täytä nyt psyopin merkkejä mun mielestä siinä, että, että, siinä ei ole minkälaista hyötymomenttia tuossa, ei ole. Siinä ei ole mitään semmoista supistavaa tietoa, että meitä koitettaisiin laittaa laatikkoon, koitettaisiin laittaa pelkämään jotain juttuja tälleen. Yleensä noissa huijauksissa on aina se, että siinä jonkinlainen rahamotiivi siinä on, tai siinä on jonkinlainen, että saadaan ihmiset pelkoa ja hallintaa ja muuta, mutta tässä ei semmoista ole. Ja kun siellä oli tota monta vuotta, että siellä ei olisi edes YouTube-mainostuloja päällä. Ja nyt kun sitten YouTube näyttää mainoksia, YouTube osittain näyttää jollain videolla, vaikka mainostulot päällä, niin päälle saattaa näyttää mainoksina, että no, he laittaa sitä päälle, että he saa ainakin osan siitä. Mutta ei, niin, niistä rahallisesti sillä hyödy juuri mitään, että paljon järkevämpää olisi niin mennä duuniin niin sanotusti. Mutta se informaatio, ja sitten tämä, että kun tässä ei päällä huijausta ja muuta, niin mun mielestä kannattaa miettiä, että mikä se lähde nyt sitten on, ja onko, se, onko tässä nyt, ja tämä bla bla bla. Mennään siihen todistukseen muuten vielä tuossa, mutta äh, se, että äh, tärkeä on se että informaatio, että sä voit tutkista informaatio Okei, jos se on nyt tuntuu, että se on muualta kopioitu, tarkoittaa vasta, että se on sama informaatio kuin muualla. Mun mielestä se, silloin, että okei, nyt voidaan ristiveltä, että okei, sama informaatio, onko se jotain uutta, on, sitten mitä sitä, juu. Niin näin. Ja tota, eli tutkista informaation kautta, katsoa useampia videoita. Mä ymmärrän, että en, ennakko-oletuksia saattaa, että hei nyt tää ei yhtään, tää ei yhtään monesti onkin silleen, että joku resonoi, mutta sitten kun rupeaa katsoa ja tutustuu siihen, niin sit löytää. Mullakin monesti on silleen, että onpas nyt tää on ihan hörhötyyppi tai tää nyt menee ihan ylihatu. Sitten kun mä katson, niin kun mä oikeasti mä että okei, okay, mä katon silti. Mä katson sen jonkun tunnin video ja sitten hmm, pitäis katsoa vähän lisää. Ja sitten huomaat, että hei, kyllä se olikin ihan niin mä en vaan tiennyt kaikista kaikkea. Mulla oli se enää vaan sen takia, kun tässä on nyt joku tämmöinen juttu, mitä ei ole muualla ollut tai jotain. Okei. Okay. Ja sitten toi, et tohon, että, että kun tossa oli, että, että kosia, jos toikesti oikeasti usko lähteä se ja tälleen näin, että, se on että onko se, onko se, onko se taitoja, Niin kosia on tavannut tämän kyllä aikaisemmin. Ja sitten myös hänelle on sitten, kun on ollut huono keli ja hän on ajanut autolla hänen, hänen tota, terveen tilasta, tai tästä niin on pidetty huolta siinä, kun on ollut todella iso lumimyrsky, että ei vaan auto mene ojaan tai jotain, niin siinä on, on silloin myös ollut a, alus, minkä hän näki silloin. Eli hänellä on myös näytetty se alus, ja hän on silloin suojattu, että se matka menee hyvin. Ja siinä Kikosia kertoi siitä videolta, että miten se meni se matka hänen näkökulmasta, eli kun hän ajoi autolla, ja sitten hän sitten kyseli myös siltä Svarulta, äh, oliko Svaru? joku näistä taiketalaisista kuitenkin, niin, mikä siellä oli, niin kertoi sitten, että mikä se oli heidän näkökulmasta, miksi he oli siellä, ja minkälaista teknologiaa he käytti, kun he tarkkaillivat sitä myrskyä ja niin edespäin. Eli kyllä, hänellä on sitten myös todistettu, että hän ei ihan vaan noin vain usko siihen, vaan hän on sitten tavannut myös sen ihan fyysisen tyypin asvaruun, ja sitten hänellä on myös sitten näytetty alus. Eli tämmöistä. Joo, no tässä oli tämä, tämä, tämä perustudut tähän kosia juttu, tässä ei se epä ollut. Tämä on mun näkökulma siitä, ja mä oon katsonut kosialta niin kuin yli sata videoa näitä kosmikeitsenssiä ihan kaikki uusimpi en että mä en jaksa nyt liveä ja muita hirveästi seuralla aika paljon. Siinä on nyt tietoa jo, mä oon niinku saanut tavallaan sit jo sen kaiken. Että siellä ei hirveästi ole mitään uutta tietoa, ehkä väli tulee jotain, mutta siinä on niin paljon myös sitä. Ja sitten kun se väli tulee sitä vanhaa, niin sitten niinku, mulla ei aikaa ihan katsoa kaikkea, että mä vaihdan sitä lähdettä välillä. Tosi paljon katon mikä on, on juttuja. Ja Elena niin, tiedot on myös todistettu useampaan kertaan. Hän on kertonut etukäteen asioita, mitkä sitten on varmennettu myöhemmin. Myöhemmin ja NASA on tutkinut jotain Neptunuksen lämpötilaa ja huomannut, että se on kuumennut ja muuta, josta sitten Elena Ranaan kertoi joku viikko ennen. Että... Ja Elena Rana oli siis ensimmäinen julkinen lähde, joka kertoi siitä Neptunuksen lämpenemistä ja sitten niin edespäin. Niin siitä on tehty, siitä on, siitä on tehty kunnon analyysi vuoden 2022 väitteestä, mitä Elena sanoi. Siinä on useita juttuja, mitä on voitu varmentaa jälkeenpäin, että se on ollut ihan paikkansa pitävä informaatio. Mutta joo, tämä oli tämmöinen... Tota... Palaa tulevilla videoilla. Vespa kuittaa, ei tässä mitään sen ihmeempää. Mä katsoin, että lähetys on päällä, mutta onneksi oli tallennus. Joo, no niin, moris.